No niin, kuva saatiin mukaan, joo. Morjesta vaan. Joku häikkä oli ekalla käynnistyksen lähtenyt rullaamaan. Joo, niin. Tämä saman teki mulla ja myös kuski raportoi samaa, että verkkovirhe. Onneksi uudelleen käynnistys auttanut. Mä luulin, että mun läppäri tässä kyllä tää on vähän huono kuntoinen, niin vetelee kas viimeisiä. Niin. Mutta ei ollut tällä kertaa minun laitteessa vika. Jes, mutta täällä taas formulan parissa. Itävaltaa. Otettais täältä namiskat auki. Kategoria oli muuten Monster Hunter. Joo, niin jos saatto jää. Eipä tuo nyt. Eipä tuo niin vakavan. En sitä ainakaan itse älynyt tässä vaihtaa. Mutta Itävallassa siis ollaan 12 kuskia plus sitten mahdollisesti myöhemmin liittyvät. Ja rata on varmasti aika monen mieleen. Lyhyt rata. Taitaa olla täällä kalenteri lyhyin, tai ainakin kierrosaika taitaa olla nopein täällä. Eli lähelle tätä minuutin rajaa mennään. Aika jo käynnissä sieltä ekoja aikoja saajankin taulu. Simo siihen kuittaa nyt kärkeen tässä vaiheessa. Ottais täältä Arttua kuviin samalla saada vähän onboardia tähän. Sieltä Velmu nokittaa ensin ja sitten Arttu. Täällä on oletettavasti suht pienet nuo erot. Tosiaan lyhyt rata. Ja sinällä aika simppeli rata, että on aika nopeeta mutkaa täällä. Miltä se Pillars of Eternity tuntui? Vai saatko sä kertoa vielä mitään fiiliksiä siitä? Huomasi, että pelailit hellu sitä. Ei siitä varmaan hirveästi vielä voi kertoa. Näin nopea ekat vedot takana ja seuraavia odotellessa. Kurkattaahan pisteitä vähän tässä. Joo, ehdottomasti asetukset laittaa, letkomatsi alkoi pian, piti syödä embargo kuitenkin 28.1. Joo, eli ensi viikolla ja vissiin striimiin tulee sitten. Oliko se silloin jo heti, kun vaan lupa sallii, niin striimissä sitten. Pisteessä Arttu kärjessä kolmella voitolla. 76 pinnaa. Simo toisena 55 pistettä, eli 21 pinnaa ero. Tää on neljäs kisa. Eli kaksi kisaa vielä jäljellä. Joo, Janetski kuitta toimii ja totta, Nuutti kommentoi, että tänään alkaa rallikausi, kyllä Monte Carlosta. Rallikausi. Ja tiistaina tosiaan striimiä. Jes, pitääpä koittaa tulla kattelee. Ja tosiaan Nick Nike on täällä meillä paluumuuttajana vieraileva tähti tänään. Ollut jonkun aikaa poissa näistä meidän ajoista, mutta nyt sitten mukana taas tämän kisan ainakin. Katsotaan löytyykö vauhtia. Täältä lähettää just toisille noppeille, niin
Mulla on hirveän kirkas tää telkkari, kun tässä on vähän nää väriasetukset aika kovat, niin mulla on hirveän kirkkana kaikki, niin ehkäpä pikkasen häirittävästi. Otetaan vaikka Simon kierros tästä onboardista. Nähdään samalla vähän tarataa, minkälainen profiili tässä on. Siihen eka sektori pieni parannus. Tässä on varmaan paras ohituspaikka tällä radalla toi toka mutka. Ja tää on myös hyvä ohituspaikka tää seuraava. Sieltä vähän lukkojarrua. Katsotaan, miten tälle sarjalle käy tästä sitten tämän kauden jälkeen, että vieläkö intoa riittää pojilla ajella. Vielä ei ole saatu mitään infoa seuraavan pelin julkaisusta. Simo parantaa samalla kärkeä 104188. Arttu tästä kuviin. Yleensä meillä aina tässä joka vuosi tähän keväälle tulee semmoinen taantuma. Ja sitten jos hirveän vähällä jää porukka, niin sitten en tiedä onko niin mieltä striimata sitten, jos täällä on 7 kuskia paikalla. Tästä vähän katsoa, että laitettako tauolle sitten sarja, jos ei kuskea ole. Mutta kaikki aikanaan. Ja Arttu nokittaa 104110 700 osaa alle siitä paaluun kiinni tällä hetkellä. Ja katsottais täällä on lamppu tulee täältä. Ei tai parantaa. Sitten on Tuto ja Tsikri out läpille. Tässä aika lailla kaikki tuossa noin sekunnin sisällä, että hyvin pieni ero. Nick Nike 11, 1.1 sekkaa. Painas täällä ei vielä kunnon aikaa. Ja top 10 lähtee tunnetusti niillä aikaa jo kumeilla sitten matkaan. Että se on 11, 12, ehkä pieni etu. Ehkä. En tiedä mikä täällä rengastaktiikka tulee olemaan. Nuutilla ei onnistu. Tulee kommentti. No vielä aikaa. 8,5 minuuttia. Sieltä Sir Michael huutelee kans kutsua itelleen tuolla Discordissa. Ehkä sieltä joku... Joo, sieltä tulikin liitty. Eli yksi kuski lisää. Hyvä juttu. Tuolle pieni parannus. Sijoitus ei nouse. Entäs Tsikri? Ei paranna. Tai ainakaan ei hyväksytysti aika paranna. Seitsemän minuuttia vielä.
Ja uutta nopeita vaan alle. Kärki nopeilla nyt. No aina vähän aikaa, että tämmösiä. Ei ehkä niin jännittäviä, vaikka pienet erot onkin, niin kisassa sitten aina ratkaistaan kuitenkin näin. Ei tässä hirveän pitkä, että saako formulakausikin alkaa, että maaliskuussahan se jo napsahtelee, eli pari kuukautta. Ja kohta ruvetaan ensimmäisiä autoja näkemään tälle vuodelle, että julkistavat niitä. Taas olla tammikuussa jo jotain tulossa. Velmu parantaa, mutta sijoitus ei nouse. Simo jättää kierroksen kesken. Arttu. Nuutti parantaa, nouse neljänneksi. Atim Kreni on siellä viidentenä nyt. Ei tainnut parantaa äsken. Viis minsaa vielä. Aikaa on, jos renkaita vaan on jäljellä. Siinä vähän ehkä hakemista. Ei paranna. Sitten täältä ottaa Janetski vaikka kuvia. Sitten seuraavaksi yhdeksäntenä nyt. Näytti tuossa väliä sitten ehkä pieni parannus. Nyt tässä ihan pienikkään 3,80. Sillä on jo aika monta sijaa. Tuonne viidenneksi. Mahdollisesti hamuille, jos tässä vielä nipistää vähän tästä ajasta. Kuudenneksi. Hyvä parannus. Tässä tiimikaveri Lamppu täältä. Ykkössektori taisi tulla pieni parannus. Neljä minuuttia kellossa. Edelleen paranee Lampulla. Reilu kymmenys, sekin on aika monta sijaa tuossa mahdollisesti voi nostaa sinne viidenteen sijaan. Taas on pieni mahdollisuus vielä vähän tästä lopusta saa. Katsotaan mitä viivalla. Kuudenneksi. Kuittaa sen tiimikaveri eteen. Sitten Tsikri. Taitaa olla sielläkin pieni parannus tulossa. Ottaa vikaat mutkat. Ei jättää kesken. Sitten on Simo lähtenyt noppeelle. 3 minsaa vielä. Ottaan kakkossektorin tuo väliaika. Ei ole parantamassa ja jättää kierroksen kesken. Sitten lähettää viimeisille. Ottaa lähteekö Simo vielä toiselle noppelle peräkkäin lähtee. Ei varikollekaan tästä enää ehdi. Erssiä ei ihan ehkä nyt täysillä ole tälle kierrokselle. Katsotaan minkälaisen kompromissin joutuu tekemään sen kanssa.
ei tuu parannusta enää. Nyt on minuutti jäljellä ja viimeiset kierrokset edessä. Katsotaan, Arttu täältä on jo noppeilla. On kiinni paalussa. Simola ei enää aika parannusta tuu. Velmu ja Nuutti on vielä kierroksella, lamppujat kesken. Katsotaan väliä, aika reilu parannus. Siellä on melkein toista kymmenystä. Samalla Nuutti ottaa kiinnityksen paaluun, mutta se taitaa kohta vaihtua sitten jo. Hyvä parannus kumminkin Nuutilta. Mutta täältä Arttu taitaa alittaa sen sitten. Tuhannesosalla ei kyllä kauaksi jäänyt. Hyvä veto Nuutilta. Pienet on erot, niin kuin sanoin. Tuhannesosa tällä hetkellä. Katsotaan mitä Velmu täältä. Aika näyttää vähän plussaa. Ei toi ole parantumassa. Jättää kesken. Entäs Atimgreni täältä? Ei siellä muita enää sitten olekaan. Pieni parannus tulossa. Siinä lamppu on se kymmenys matkaa, että se ei ihan riitä. Nuutti kommentoi, että nyt harmittaa. No elää nyt, se on hyvä. Kakkossia on hyvä. Lähellä oli. Tuli sieltä vielä. Atimgreniltä sijoitus nousi. Viidenneksi. Näin, aika on valmis. Nyt saa vielä toi tulosliusta tohon, liuska tohon eteen, niin tosiaan Arttu paalulla, Nuutti tuhannesosan perässä, tiimikaverit tasasta suorittamista. Simo kolmantena, vajaa kymmenys paaluun ja Velmu puolitoista kymmenystä kärjestä neljäntenä, Atimgren viides, Lamppu kuudes, Janeski, Sigri, Nick Nike. Mane, Tutoa ja Painosta ja Tutolle ja Painostalle vapaa rengasvalinta tulepi siis tohon starttiin. No en ehtinyt sieltä valikkoon kurkatakaan. Olisiko kolmas podium putke? No, katsotaan. Ainakin hyvä lähtöpaikka on siihen yrittää sitä. Nyt sitten tää pari minuutin hönkäsytauko. Oli ihan tiukka kärki kyllä. Hyvä vaan. Toivottavasti kisassa on yhtä tiukkaa. Nyt siellä vissi joku ja redi ja painostaa. Taas painaa vähän liian aikaisin. Aikaisin rediä, mutta toivon mukaan siellä nyt porukka on saanut tötterot valmiiksi, kaikki taktiikat ja bensakuormat ja muut. Taktiikka tietysti pystyy kisaa aikana lennosta aika kätevästi vaihtaa, että ennen noin bensakuormat, että kaikki ehtii sitten kukkaan missä vessassa on käymässä. Näillä mennään. Katsotaan sieltä peräpäästä, siellä on Tuto ja Painosta ottanut mediumit Sir Microsofteilla. Niin ikään toki sieltä perältä sitten. Jälleen kerran toivottan ehjää starttia, ettei hirveästi kolhuja tulisi. Ja tiukkoja tilanteita toki saa olla. Täällä on aika pahoja nuo ekat pari mutkaa startin kannalta, että siellä monesti kyllä osumia tulee.
taktiikasta ei mitään käryä. Oletus on, että yhdellä stopilla pyritään menemään, mutta katsotaan onnistutaanko. Mulla ei mitään muistikuvaa itsellä tästä radasta ja kisasta. Vaikka melko varmat viime vuonna täällä ajoin. Tuota ne taisteluparit. Joo, mä tuossa mietin, että toki kärjestä seurataan kärkitaistelu. Voisi tuota perältä ottaa Nick Nike ja Zikrihin, kun Nick Nike on paluun tehnyt, niin otetaan sitten Zikri siihen kaveriksi, otetaan ainakin aikaisessa lähekkäin, niin katsotaan, jatkuuko kisassa taisto. Morjensta, Sir Michael, joku vissiin paino ennakkoon. Kyllä, painostaa sieltä paino nimensä mukaisesti vähän aikaisin. Toivon mukaan ei hirveästi haittaa kuskeja nyt tässä. Tsemiä kisaa nyt lähettää. Sieltä valot ja startti. Aika tasaiselta näyttäisi kärjessä. Velmo ottaa sieltä ihan hyvän kiihdytyksen. Haastaa Simoa tuohon ekaan. Nyt joutuu nostamaan. Ja nyt siellä taaempana toinen McLaren. Onko Janetski? Janetski spinnaa sinne. Taas pieni osuma tullaan. Sitten tulee Team Greeniltä pieni syöksy siihen nuutin persukseen. Toivon mukaan ei vaurioita. Siinä pieni kaula tuli tähän. Siinä kuuen kärki pääsi nyt tosta pikkusen karkuun. Ja täällä on sitten Nick Nike. Seuraavana siellä peräpäässä Zikri ja Janetski. On tainnut ottaa osumaa keskenään. Simo kuittas nuutin siinä. Ja Atimgren kuittas Velmun. Velmu sai hyvän kiihdytyksen, mutta ekaan mutka joutui vähän nostamaan ja sieltä kuittas sitten porukkaa ohi. Nick Nakella Tutolla hyvä startti. Patti Tuto tulee varikolle, siellä on siipi. Siipi ilmeisesti ottanut osumaan samoin Sir Michaelilla. Sitten on Velmu. Atimgrenin kimpussa ulkopuolelta. Tähän tokaan mutkaan. Kuittaa ainakin vielä. Katsotaan tänne sitten. Kyllä Velmu nousee neljänneksi. NS omalle paikalleen ja siinä on lamppu sit haastamassa sitten heti seuraavana. Kärjessä Arttu vähän kasvattaa eroa 1,3 sekkaa Simoon. Siellä peräpäässä parikolla käännetty tuotti softit ja Sir Michael Hardit. Kierros 3 ja DRS käyttöön. Nyt katsotaan tästä lamppu varmaan koittaa ohi. Ulkopuolelta. Sitten on keltaista. Sir Michael täällä. Siipi on rikki ja auto hiekalla aika pahastikin siipi hajonnut. Tainnut lähteä tuossa kanttarissa. Kanttarissa omiin nimiin varmaan mennyt toi. Sellaista on vähän kylmiltään tullut Sir Michael kisaan, niin ei ihan hyvin mennyt toi. Jälleen varikolle. Sitten lamppu yrittää uudestaan. Pääsuoralle ei vielä. Nyt käytä ja tähän riittää. Vähän liian kaukana on.
Nick Knight siinä meinaa vähän perää ajella, mutta onneksi saa väistettyä. Tämä saattaa se kuumin taistelupari tällä hetkellä olla. Samalla tuo alussa valittu taistelupari on jo nyt jo revennyt ihan etäälle toisistaan, niin Knack & Sigri. Vähän pilviseltä näyttää tuo keli, en tiedä oliko siellä sadetta tarjolla vai ei. Veikkaa, että ei. Ei varmaan ehkä sajaa. Taas on lähellä. Nyt pääsee varmaan ohi. Nyt pääsee sisäpuolelle ainakin. Timkeren koittaa siellä ottaa imua. Vielä. Tai ei riitä. Lamppu tulee ohi. Eikä tätä tässä nyt olla riittävän lähellä. Ei. Ei oo. Ja taempana Tsikri nousee maneen. Maneen ohi. Onko siellä Mane koittanut ohi? Sitten tulee painostajan kanssa taistoa Tsikrihillä ulkopuolelta. Ei pääse vielä ohi. Mane kärkky siinä myös. Sitten tekee painostaja pienen leveäksi ajon siinä ja Tsikri kuittaa. Painostajalla tosiaan noin kovemmat renkaat tässä. Eli mediumit alla. Sitten on taas keltaista. No ja siellä meinas Maneella liveet ja täällä on Sörmaikoli koittaa varmaan saa auton rikki. Sinne se jäi. Virtuaalinen turva-auto tuli siitä samalla. Elikkä nyt aukeaa tietysti mahdollisuus jollakin tehdä varikkostoppia, säästää vähän aikaa. Katsotaan tarttuuko joku. Missäs kärki on menossa täällä vikaalle sektorille päin. Sieltä tuli kommentti Sörmaikolilta. Ei ihan putken tainnut nyt mennä tämän. Nopea visiitti. Arttu tulee ainakin varikolle. Simo jatkaa. Samoin Nuutti. Eli Arttu ensimmäisenä. Velmu tulee kans sisälle. Mediumit sieltä ainakin Artulle. Samoin Velmulle ja muita sieltä ei tullutkaan. Joku saa siellä penalttia ylinoppeudesta. Jäi näkemättä, kelle se napsahti. Läpi ei ole rankku, sieltä taisi tulla. Nyt tulee Mane painostaan ohi. Janetskille penalttia. Täällä jatkuu vielä painostaja koittaa vielä aikamoisella lukolla tulee sinne ajaa leveäksi. Tutolle tuli vissi se läpiajo rankku kävi varikolla, mutta ei vaihtanut renkaita, eli Tuton päivä synkkenee siellä perällä. Atimgrenille penaltti myös. Kärjessä erot aika selvät. Painostaa tätä tulla varikolle. Aikamoisella rallityylillä. Täällä on Atimgreni koittaa kuitata tosiaansa takaisin lampulta. Ainakaan vielä ei siinä onnistu. Kyllä on tapahtumaa taas.
Arttu on nyt kuudentena tuon varikkokäynnin jälkeen. Ja Velmu yhdeksäntenä. Manella ihan hyvä kyynti. Sigri tulee varikolle. Katsotaan mitä sieltä tulee. Tuleeko mediumia? Kyllä. Painostaja ottaa rankkuja. Se oli aika leveitä linjaa taas. Taas ollut toinen penaltti. Täällä vielä jatketaan softeilla. Aikamoisia eroja taktiikoissa, mikä on tietysti hyvä. Luo vähän mielenkiintoa tähän. Ainakin tänne kärkeen. Tämä parivalikko jatkaa täällä taistoa. Samaten täällä Velmu on ottanut maneen kiinni. Varikkokäynnin jälkeen ja kuittaa aika helpon näköisesti. Kuusi sekkaa siinä sitten Arttuun ero. Tässä opetuksessa sanaa kaikille, jos pelaa pari viikkoa formulaa, niin helposti tulos on melko huono. Näinhän se on. Kyllä tässä aina tatsi häviää helposti. Itse on tän huomannut kans, kun käy nyt vaan ajelemassa tosiaan joka toinen viikko tuon yhden rykäsyn niitä pikakisoja siellä, niin ei oikein aina. Ei ole viime viikkoina oikein sujunut. Nick Knight ja Mane varikolle, molemmille mediumit alle. Täällä sen siellä vielä jatketaan softeilla. Taistelupari Nick Knight Sikri, siellä nyt on 4 sekkaa toi ero, että kyllä siitä vielä ehkä kehittyy. Sitten tuleekin Simo varikolle ja Nuutti myös. Mediumit molemmille. Katsotaan miten sieltä tullaan ulos. Ainakin siellä Arttu ja Velmu tulee reilusti ohi. Janetski otti siinä ylinnopeusta varikolla penalttia samalla. Ja kärsi sen saman tien. Painostajalle penalttia taas. Siinä on Simolla 3 sekkaa tuohon Velmuun eroon. Ja toki nyt on tuoreimmat renkat ja pieni etu sitten tuonne eteenpäin mentessä. Täältä tulee nyt sitten Lamppu ja Atimgreni myös varikolla. Nyt on kaikki käynyt vähintään kerran varikolla. Jep.
mediumia. Otin kyllä ottaa haarit alle. Sitten jää seuraamaan, mihin haarit menee. Simolle 3 sekkaa penaltti. Täällä tosiaan tuo penaltti aika helposti kyllä tulee, että varmaan nähdään vielä niitäkin. Sitten on vähän erot sen verran isoja, että mitään taisteluja ei oikein oo. No täällä on Janetski Tuto. Ainut. Tutolla on jo renkössä kuluma, että varmaan kohta joutuu tulla varikolle. Siitä Janetski ohi. Nick Naikille penaltti. Samoin Lampulle. Aika tasaiset 2-3 sekunnin erot tässä kuskien välillä. Ainoastaan Arttu on pikkasen pitemmällä kallolla 6,5 sekkaa. Toki he kävi siinä virtuaalisen turva-auton takana, että siinä hyötyivät sen aika paljonkin aikaa. Ainoastaan on penaltti aika paljon, että siellä varmaan kohta diskaus on seuraava. Ei ole kumminkaan vielä puolivälissä. Tsikri edelleen 3 sekuntia Nick Naikista, eli taistelupari ei tässä nyt lähesty hirveästi toisiaan. Taktiikka on melko identtinen tällä hetkellä kuitenkin. Lampullekin saa nopean kierros tässä vaiheessa. 1.07 ja risat. Nick Naik vähän lähestyy tuota Atimgrenia. Siitä samalla Nick Naikille toinen penaltti. Tuto kävi varikolla, mediumit haki sieltä alle. Siinä Simo taitaa pikkas ottaa velmoa kiinni tällä hetkellä. Kymmenys kerrallaan. Alla 2 sekuntia.
Nuutti ei siinä ihan perässä pysy. Samoin Velmu jää Artusta koko ajan lisää. Tässä erot kärkeen. Sitten on Janetski painosta ja taistu. Janetski tulee ohi. Viimeinen piste siinä. Sitten on Simo jo sekunnin päässä. Vielä ei DRS saanut auki. Simo siis tässä. Nyt saa. Täällä penaltimäärät kasvaa. Syntilistä suurinne. Ja täällä se kuittaa Janetskia. Janetski ohittaa kumminkin. Ohittaa uusiksi. Leveitä linjaa vettä molemmilla. Sitten uutta yritystä. Aika myöhään menee jarrut ja leveäksi. Leveäksi ajautui ja siinä painostaa ja Janetski pitää ton sijansa. Täällä Simo on päässyt vähän lähemmäksi 70 nyt ero Velmuun. Kierros 2-1. Matkaa on vielä. Nick Nagylle tuli jo kolmas. Kolmas penaltti. Siellä kasvaa. Syntilistä, kun on kohta diskaus on lähellä. Simo puolsekkaa nyt Velmusta.
kuviin täältä. Joko riittää tähän. Lähtee ohittaa. Tulee ohi. Simo nousee toiseksi. Kakkosmutkaan sisäpuolelle. Ja ohi, ja Velmu koittaa vielä tähän iskeä, mutta kummallakka DRS auki. Siellä taas. No tuolla noissa ekoissa mutkissa on kaikki penaltit. Sitten taistelupari. Nick Knight, Tsikri myöskin puolisekkaa ero. Tsikri ottanut kiinni. Sitten tietysti jännitetään, nähdäänkö vielä varikkostoppeja. Osalla on mediumit aika pitkään ollut, että se vielä kumminkin on 14 kierrosta jäljellä. Että tuleeko sieltä vielä sitten softia loppuun. Vähän jo kurkkaa sieltä Secret, mutta ei vielä. Ei lähde vielä. Entäs nyt? Sieltä ohi tullaan. Sikir nousee seitsemänneksi. Sitten on Atimgren seuraavana kolmas sekkaa. Atimgren on olla hardella varmaan. Ainakin hän vetää loppuun niillä. Vielä mulle penalttia. Se taisi olla vielä mun eka. Simolla on kanssa 3 sekuntia kärjessä ainakin. Artulle ja Nuutilla ei taida vielä olla. Team Greenille penalttia. Painosta kävi myös varikolla tuossa ohessa. Sitten on hetkinen. Lamppu tulee Nuutin ohi. Onko siellä Nuutilla nyt jotain käynyt vai onko siellä lampulla vaan hyvä kyyti? Lamppu nousee neljänneksi. Janetskille penalttia. Siinä ainakin oikaisulla vei, että siinä on eellä nyt toinen Ferrari. Arttu. Nuutti otti tuossa penalttia samalla.
Simo on samalla ottanut vähän Arttua kiinni, alle 6 sekkaa ero. Manelle penalttia. Manella on vähän hyytynyt. Siellä on 9. Eteenpäin kumminkin melkein 12 sekkaa. 9 kierrosta vielä. Ei sieltä varikolle kukaan ainakaan vielä ole tullut. Paitsi painostaja tuli nyt uudestaan. Uudet softit. Voi olla tässä loppuun asti kuitenkin mennään näillä mediumeilla. Sikrihille penalttia. Tätä kaikilla muilla olla paitsi Artulla. Täällä nuutti ja lamppu. Nuutti on sinne jäänyt roikkumaan tuohon perään, mutta ei ihan iskemään päässä. Vaikka vielä. Molemmilla aika saman verran erssiä. No nuutilla on vähän enemmän. Simo on nyt 5 sekkaa Artusta. Ei taida ihan riittää tällä menolla. Samaten Nuutin podiumputki ei taida jatkuu. Ei ihan taida jatkua tässä. Lampulle lisää penalttia. Ja Nuutti menee jollain omilla linjoillaan siellä. Vähän haki vauhtia nurmikolta ja taas vähän omaa säätöä siinä. Keskittyminen herpaantuu. Sitten on Tsikri ottanut Atimgrenin kiinni ja Niknak siinä perässä. Sijasta 6. Lampulla nopein kierros tällä hetkellä 1.07.356.
Jaha, sitten, oi. Siinä oli lähellä Atinkrinen lähti lapasesta ja meinas Nick Nike ajaa siihen kylykkeen, mutta onneksi ei ole sumia tullut ja Nick Nike heti koittakin hyödyntää ton tilanteen ja koittaa Sikrihin ohi. Sikri sinne joutuu varmaan vähän nostamaan. Kyllä se Nick Nike tulee ohi. Hieno ohitus. Taisto jatkuu. Sitten Tsiikri. Sama paikka. Ei ihan ei riitä siihen. Jotenkin hyvä kuvakulma tai kopteri. Tähän suoralle etelä riittävän lähelle. 69 sieltä iskee. Iskee niinku haukka. Vielä oli painostajalla varaa ottaa penalttia. Paitsi että ei ollut. Sieltä se diskaus tuli niinku ajattelin, että se nähdään varmaan tässä. Siitä keltainen lippu. Se on safety car vielä tähän. Tähän loppuun. Velmu ottanut Simoon kiinni. 30. Ei tullut turva-autoja. Simo ei enää ota Arttuakaan kiinni, eli kärkitaisto ei asiaa. Kakkossijasta. Siitä taistellaan. Kolme kierrosta. Sitten Tsikri. Nick Nike. Tsikri taisto. Ei vielä siihen. Pieni osuma siinä. Ei riittänyt vieläkään. Kaksi kierrosta. Sitten on keltaista kolmossektorissa. Hetken aikaa.
Ei vaan riitä. Ei molemmat siinä vähän nurmen kautta. Entä nyt? Ei lähde syöksymään. Sitten on ykkös sektorilla keltaista. Täällä on Janetski spinnannut. Avautuuko siinä Tutolle pistesijan paikka? Lampulla samalla jälleen kisan nopee. Tai olikin hänen nimissä, mutta parannus siihen. Vika kierros menossa kärjellä. Artulle. Täällä ei ohituksi varmaan nähdä myöskään Simola ja Velmu välillä. Penaltithan ne vielä katsottaa, mutta tässä ei toi hirveästi sijoitukset vaihtu kärjessä niitten myötä. Täältä Arttu tulossa viivaa yli. Suvereeni voitto. Paalulta. Voitto on näin. Sitten Simo. Velmu. Ei vaihdu järjestys. Lamppu, Nuutti. Siinä vaihtuu. Lampulla oli enemmän penalttia. Sitten tämä parivaljakko. Nick Naik, Chikri. Nick Naikilla taitaa olla enemmän penalttia, että siinä Chikri nousee niiden myötä. Paitsi siitä Chikri otti vielä lisää, mutta... Niin, no se taisi ratkaista. Se ratkaisi siihen, ei nousukaan ohi. Nick Naik 6, Chikri 7. Team Granny tulee 8, mutta sielläkin on penalttia jonkun verran. Mane nousee ohi. Sitten Janetski ja Tuto. Tuto on jo viiva yli kuin kierroksen perässä. Janetski täällä vielä kiertää. Ihan jännittävä kisa. Ei nyt ihan mitään riemujuhlaa, mutta sopivasti ohituksia, viihdettä ja menoa. Katsotaan vielä tuo epävirallinen luiska tästä. Siitä Arttu ilman penalttia voittoon. Tuto kultainen annas ilman penalttia. Nopein kierros sama aika Lampulla ja Artulla. Siitäpä sitten kumpi teki ensin. Sekö sen pisteen sit saa, en tiiä. Katsotaan miten tulkittaa. Siinä muuten järjestykset. Penaltteja aika paljon kaikilla. Painostalle diskaus. Täällä vielä taktiikat. Yhdellä stopilla valtaosa. Tutolle 2 stoppia alun kolaroinnin myötä. Sitten tämä surullinen lista täältä. Sillä ekalla kerroksella Tuto sörmä aikoilla Nick Naik. Janetski kolaroinnut ainakin. Chikri. Tämmönen liuska täältä. Onko haastattelut? Ei oteta tänään, en jaksa. Ei jaksanut millä. Sori. Ehkä ensi kerralla sitten, kun kauden päätöskisa Belgiassa, niin mennään sinne haastattelujen myötä. Janetski kommentoi, että meni jo pieleen ekassa mutkassa, en oikein tiedä mitä siinä tapahtui. Joo, jäi itselläkin kuvasta pois. Ehkä siellä saadaan sitten Tuton striimistä tai jostain nähty tarkemmin. Joo, eipä siinä. Se oli siinä tältä osin tämä ilta. Ei tosiaan haastatteluja tänään. Kahden viikon päästä jatketaan. Pe-
Belgiassa sitten kauden päätöskisa ja siitä eteenpäin sitten katsellaan miten jatkuu, mutta pistetään tältä osin striimistä homma purkkiin ja siellä on sitten lauantaina tulossa meillä konsolifinissä sitten Death Strandingia vielä sitten Tonin alaisuudessa ja ensi viikolla sitten uudet listat julkaistaan striimeistä kun lyödään lukkoon päivämääriä, että ensi viikolla sitten mullakin luultavasti Monster Hunteria sitten joku arki-ilta. Vielä en tiedä minä päivänä. Mutta niistä ilmoitellaan sitten varmaan maanantaina viimeistään. Mutta kiitoksia osaltani katsojille ja jälkikatsojille, kommentoijille ja muutenkin mukana olijoille. Nähdään pari viikon päästä Formulan parissa. Se on moro!